Oppitunti 1. Kulinaariset herkut. Hei Anna, ajattelin tehdä pastakastiketta. Onko sinulla vinkkejä? Hei John, kuulostaa herkulliselta. Tuore basilika on välttämätön hyvän maun saavuttamiseksi. Täysin. Rakastan kuinka aromaattinen se on. Onko sinulla suosikkiresepti? Yleensä lisään tomaatteja, valkosipulia ja oliiviöljyä. Se on yksinkertainen, mutta täynnä makua. Se kuulostaa täydelliseltä. Älä unohda parmesaanjuustoa tuon ylimääräisen rikkauden vuoksi. Kyllä. Parmesaan vie sen uudelle tasolle. Millaista pastaa pidät enemmän? Olen spagetin ystävä. Se on klassinen ja aina tyydyttävä. Spagetti on hienoa. Pidän pennestä sen kyvystä pitää kastikkeen hyvin. Se on totta. Olen myös kuullut, että lisäämällä ripaus chilihiutaleita antaa sille mukavan potkun. Oi, rakastan pientä lämpöä. Se korostaa makuja kauniisti. Oletko kokeillut tehdä itse pastaa? Se on aikamoinen kokemus. En ole, mutta olen kuullut sen olevan hauskaa ja palkitsevaa. Ehkä voisimme kokeilla sitä yhdessä. Se olisi mahtavaa. Kotitekoinen pasta kuulostaa herkulliselta haasteelta. Ehdottomasti. Lisäksi voimme kokeilla erilaisia kastikkeita. Olen nyt jo innoissani. Yhdessä ruoanlaitto tekee siitä vieläkin nautinnollisempaa. Varmasti. Suunnitellaan pian ruoanlaittopäivä. Siitä tulee huikeaa. En malta odottaa, että pääsen maistamaan luomuksiamme. Oppitunti 2. Moderni mukavuus. Hei Anna, etsin moderneja ja mukavia vaatteita. Onko ehdotuksia? Hei John, kuulostaa hyvältä. Oletko harkinnut urheiluvaatteita? Se on tyylikäs ja supermukava. Olen kuullut siitä. Mitä se tarkalleen ottaen sisältää? Athleisure sisältää tyypillisesti legginsejä, lenkkeilyhousuja ja trendikkäitä toppeja. Voit käyttää niitä harjoitteluun tai vain rentoutumiseen. Se kuulostaa täydelliseltä. Haluan jotain, jota voin käyttää koko päivän ilman, että tunnen rajoituksia. Ehdottomasti. Tuotemerkeillä, kuten Lululemon ja Nike, on uskomattomia vaihtoehtoja. Oletko tarkistanut ne? En vielä, mutta aion kyllä. Haluan myös jotain, joka näyttää hyvältä arkisiin retkiin. Voit kokeilla mukavaa lenkkeilyparia, jossa on istuva yläosa. Se on muodikas yhdistelmä. Se kuulostaa hyvältä idealta. Entä värit? Tällä hetkellä käytössä ovat rohkeat värit, kuten syvän vihreät ja elävät siniset. Ne todella pop. Rakastan niitä värejä. Ovatko mallit mielestäsi edelleen trennikkäitä? Kyllä. Raidat ja geometriset kuviot ovat suosittuja etenkin urheilussa. Ne lisäävät hauskan käänteen. Ehdottomasti etsin niitä. Entä niiden kanssa käytettävät tarvikkeet? Tyylikäs reppu tai crossbody-laukku täydentävät ilmeen. Ne ovat käytännöllisiä ja tyylikkäitä. Hieno ehdotus. Tarvitsen jotain, jota on helppo kuljettaa mukana. Onko jotain tiettyjä merkkejä suosittelette? Katso Herschel tai Fjällräven. Niissä on toimiva ja muodikas muotoilu. Mahtavaa.
Selvittelen niitä vaihtoehtoja. Kiitos vinkkeistä, Anna. Oppitunti 3. Hospitality Essentials. Hei Anna, palasin juuri ihanasta hotellimajoituksesta. Se oli upeaa. Hei John, kuulostaa upealta. Mikä teki siitä niin nautinnollisen? Henkilökunta oli todella ystävällistä. He sanoivat jatkuvasti. Nauti oleskelustasi ja kysy rohkeasti, jos tarvitset jotain muuta. Se on hienoa. Aina on merkitystä, kun ihmiset ovat tervetulleita. Täysin. He jopa tarjosivat paikallisia vinkkejä vierailukohteesta. Se tuntui henkilökohtaiselta. Siitä on niin apua. Oletko kokeillut heidän suosituksiaan? Kyllä. Menin viehättävään kahvilaan, jota he ehdottivat. Leivonnaiset olivat herkullisia. Nam. Rakastan löytää uusia ruokapaikkoja. Otitko kuvia? Minä tein. Kuvasin kahvilan ja sen ympärillä olevat kauniit maisemat. Se on mahtavaa. Tykkään katsoa matkakuvia taaksepäin. Ne tuovat mieleen mahtavia muistoja. Varmasti. On mukavaa saada visuaalinen muistutus näistä kokemuksista. Luuletko palaavasi tähän hotelliin? Ehdottomasti. Palvelu oli huippuluokkaa ja tunnelma oli kodikas. Kuulostaa täydelliseltä yhdistelmältä. Haluaisin käydä tuossa kahvilassa kanssasi seuraavan kerran. Se olisi hauskaa. Uusiin paikkoihin tutustuminen on aina parempaa ystävien kanssa. Oppitunti 4. Suunnittelu eteenpäin. Aamulla, Anna, ajattelin, kuinka tärkeää on suunnitella työtä etukäteen. Hei John, ehdottomasti. Säännöllinen aikataulun tarkistaminen auttaa välttämään viime hetken stressiä. Täsmälleen. Yritän lähteä aikaisin, jos mahdollista. Se tekee päivästäni paljon sujuvampaa. Se on fiksu idea. Liikenne voi olla arvaamatonta, joten aikaisin lähteminen on viisasta. Huomaan myös olevani tuottavampi, kun minulla ei ole kiirettä. Täysin. Rauhallinen aloitus antaa sinun keskittyä paremmin tehtäviisi. Onko sinulla vinkkejä työaikataulusi järjestämiseen? Käytän digitaalista kalenteria pitääkseni kaiken yhdessä paikassa. Se lähettää myös muistutuksia. Kuulostaa kätevältä. Yleensä kirjoitan asioita muistiin, mutta digitaalinen vaihtoehto olisi tehokkaampi. Varmasti. Lisäksi voit käyttää sitä puhelimellasi tai tietokoneellasi milloin tahansa. Minun täytyy kokeilla sitä. Haluan tehdä aamuistani vähemmän kiireisiä. Hyvä suunnitelma. Voit myös asettaa tietyt tauot. Se auttaa ylläpitämään energiatasoa. Harkitsen sitä ehdottomasti. On tärkeää latautua päivän aikana. Täysin. Pieni tauko voi lisätä luovuutta ja keskittymistä. Kiitos vinkistä, Anna. Tunnen olevani valmiimpi käsittelemään työviikkoani nyt. Oppitunti 5. Matkaideoita. Hei Hanna, olen ajatellut lähteä matkalle. Mitä mieltä olet rannalle menosta? Hei John, kuulostaa upealta. Ranta on niin rentouttava. Onko sinulla mielessä jokin tietty ranta?
Harkitsin sitä rannikolla. Sillä on kauniita maisemia ja mukavia aaltoja surffailua varten. Se on loistava valinta. Surffaus kuulostaa jännittävältä. Oletko koskaan kokeillut sitä ennen? Ei vielä, mutta haluaisin oppia. Minusta se olisi uskomaton kokemus. Ehdottomasti. Lisäksi ranta on täydellinen muihin aktiviteetteihin, kuten rantalentopalloon tai snorklaukseen. Se on totta. Nautin lentopallon pelaamisesta. Pitäisikö meidän mielestäsi suunnitella jotain toimintaa? Täysin. Ehkä voisimme tehdä aikataulun jokaiselle päivälle. Se pitäisi asiat järjestyksessä. Hyvä idea. Entä ruoka? Pitäisikö meidän pakata aterioita vai kokeilla paikallisia ravintoloita? Molempien yhdistelmä voisi toimia hyvin. Voimme pakata välipaloja rannalle ja tutustua paikalliseen keittiöön illalliseksi. Pidän tuosta suunnitelmasta. Tuoreet merenelävät rannalla olisivat herkullisia. Kyllä. Äläkä unohda lukea asiakkaiden arvosteluja ravintoloista. Se auttaa löytämään parhaat paikat. Se on fiksu vinkki. Tutkin asiaa. Entä majoitus? Harkitse paikan varaamista, jolla on hyvä takuu. On tärkeää, jos jokin menee pieleen. En ollut ajatellut sitä. Tarkistan ehdottomasti ne vaihtoehdot. Hienoa. Se antaa meille mielenrauhaa, kun nautimme matkastamme. Onko sinulla ajatuksia, kuinka kauan meidän pitäisi jäädä? Mielestäni viikko olisi täydellinen. Se antaa meille tarpeeksi aikaa rentoutua ja tutkia. Tuo kuulostaa ihanteelliselta. Voisimme jopa tehdä päiväretkiä läheisille nähtävyyksille. En malta odottaa, että pääsen suunnittelemaan tämän matkan yhdessä. Siitä tulee niin hauskaa. Oppitunti 6. Polkuseikkailut. Hei Anna, luin vaellusreiteistä. Oletko koskaan suorittanut pitkää polkua? Hei John, kyllä. Vaellusin polkua, joka kesti 3 päivää, mukaan lukien yöpymisen. Se oli uskomaton kokemus. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Mitä polkua vaelsi? Se oli Appalakkien polku. Maisemat olivat henkeäsalpaavat, varsinkin auringonnousun aikaan. Olen kuullut tuosta teitistä. Kuinka monta mailia juoksit joka päivä? Tavoittelimme noin 10 mailia päivässä, minkä ansiosta pystyimme perustamaan leirin ennen pimeän tuloa. Se on fiksua. Haluaisin tehdä monipäiväisen vaelluksen, mutta en ole varma telttailuosuudesta. Telttailu voi olla hauskaa. Muista vain ottaa mukaan oikeat varusteet, kuten hyvä teltta ja makuupussi. Täytyy panostaa kunnollisiin laitteisiin. Mitä muuta minun pitäisi ottaa huomioon yön yli vaeltaessa? Ruoka ja vesi ovat tärkeitä. Suunnittele helppoja aterioita ja ota mukaan riittävästi vettä tai suodatin. Hyviä vinkkejä. Entä turvallisuus? Onko neuvoa? Kerro aina jollekulle suunnitelmasi ja ota mukaan kartta tai GPS-laite. On tärkeää pysyä turvassa. Tuossa on järkeä. Otan mukaan myös ensiapulaukun varmuuden vuoksi. Älykäs ajattelu. Vaellus on loistava tapa olla yhteydessä luontoon ja haastaa itseäsi. En malta odottaa, että pääsen suunnittelemaan tätä seikkailua.
Oppitunti 7. Kotihoito. Hei Anna, olen aikonut siivota asuntoni. Sinun on pestävä ikkunat, jotta näet selvästi ulos. Hei John, tämä on hyvä idea. Puhtaat ikkunat todella vaikuttavat. Mitä muuta sinun tarvitsee tehdä? Lattiat ja matot on imuroitava. He ovat keränneet paljon pölyä viime aikoina. Täysin. Hyvä imurointi voi raikastaa koko paikan. Onko sinulla hyvä pölyn imuri? Kyllä, ostin juuri uuden. Se on kevyt ja siinä on suuri imuteho. Se on mahtavaa. Muista käsitellä myös kulmat ja huonekalujen alla. Ai on. Joskus unohdan nuo kohdat. Muita vinkkejä siivoamiseen. Harkitse luonnollisten puhdistusaineiden käyttöä. Ne ovat turvallisempia terveydelle ja ympäristölle. Hieno ehdotus. Olen kuullut, että etikka ja ruokasodat tekevät ihmeitä. He tekevät. Lisäksi ne ovat edullisia. Voit käyttää niitä useille pinnoille. Kokeilen sitä ehdottomasti. Entä järjestäminen? Minun pitää myös purkaa. Aloita yhdestä huoneesta kerrallaan. Se tekee tehtävästä vähemmän ylivoimaista. Se kuulostaa hallittavalta. Keskityn ensin olohuoneeseen. Hyvä valinta. Saatat löytää asioita, jotka olet unohtanut. Totta. Odotan puhdasta ja järjestettyä tilaa. Oppitunti 8. Ympäristöystävälliset valinnat. Hei Anna, luin pakkauksista. Entäpä kertakäyttöisen muovin vähentäminen jokapäiväisessä elämässäsi? Hei John, tämä on upea aihe. Kertakäyttöiset muovit ovat valtava ympäristöongelma. Tiedän. Yksinkertaisilla muutoksilla, kuten uudelleen käytettävien pussien käyttämisellä ostoksilla, voi olla suuri merkitys. Täsmälleen. Yritän myös kantaa mukana uudelleen käytettävää vesipulloa muovipullojen ostamisen sijaan. Se on hieno idea. Entä ruoka-astiat? Käytän aterioissa lasi- tai ruostumattomasta teräksestä valmistettuja astioita. Ne ovat kestäviä ja turvallisia. Minun pitäisi vaihtaa niihin. Se auttaa myös välttämään muovikäärettä. Kyllä. Voit myös ostaa irtotavarana pakkausjätteen vähentämiseksi. Rakastan sitä ideaa. Se säästää rahaa ja vähentää muovin kulutusta. Toinen vaihtoehto on käyttää mehiläisvahakääreitä muovikääreen sijaan. Ne ovat ympäristöystävällisiä. Tutkin niitä. On hämmästyttävää, kuinka paljon vaihtoehtoja on nyt saatavilla. Täysin. Jokainen pieni askel on tärkeä kohti terveellisempää planeettaa. Olen enemmän tietoinen valinnoistani. Kiitos vinkkeistä, Anna. Oppitunti 9. Puhelinvallankumous. Hei Anna, tiesitkö, että puhelin aiheutti kansainvälisen sensaation, kun se esiteltiin ensimmäisen kerran? Hei John, kyllä. Hallitusjohtajat halusivat sellaisen. Se muutti viestintää pysyvästi. Täsmälleen. Alexander Graham Bell ei kuitenkaan pysähtynyt tähän. Hänellä oli monia keksintejä. Oikein.
Hän jatkoi puhelimen parantamista ja työskenteli jopa valokuvapuhelimen parissa. Mikä on valokuvapuhelin? En ole perehtynyt siihen. Se oli varhainen laite äänen välittämiseen valonsäteellä. Aika innovatiivinen aikansa. Se on kiehtovaa. On uskomatonta, kuinka pitkälle tekniikka on mennyt sen jälkeen. Todellakin. Puhelimen vaikutus avasi tietä nykyaikaisille viestintälaitteille. En voisi kuvitella elämää ilman älypuhelintani nyt. On hämmästyttävää, kuinka yhteydessä olemme. Kyllä. Ja kaikki alkoi Bellin keksinnöstä. Viestintä on kehittynyt valtavasti. Mietin, mitä Bell ajattelisi nykytekniikasta. Hän olisi todennäköisesti hämmästynyt siitä, kuinka hänen keksintönsä muutti maailmaa. Se on todella merkittävä matka historian läpi. Oppitunti 10. Pysy aktiivisena. Hei Anna, olen aloittanut uuden aamurutiinin, joka auttaa minua pysymään aktiivisena koko päivän. Hei John, kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitä rutiinisi sisältää? Yritän tehdä nopean harjoituksen joka aamu, kuten venyttelyä ja kehonpainoharjoituksia. Se on hienoa. Venyttely on niin tärkeää. Se todella auttaa joustavuuden suhteen. Kyllä. Käyn myös sen jälkeen reippaalla kävelyllä tai lenkillä. Se antaa minulle energiaa tulevaan päivään. Rakastan aamulenkkejä. Ne tyhjentävät mieleni ja valmistavat minua päivän haasteisiin. Täsmälleen. Lisäksi ulkona oleminen virkistää. Onko sinulla jokin tietty reitti, josta pidät? Kävelen yleensä läheisessä puistossa. Siellä on kauniita puita ja ihana lampi. Se kuulostaa rauhalliselta. Minunkin pitäisi tutustua puistoihin täällä. Sinun pitäisi ehdottomasti. Se on mukava maisemanvaihto. Kuinka kauan kävelet tai lenkkeilet? Tavoittelen noin 30 minuuttia. Se on hyvä tasapaino viemättä liikaa aikaa. Se on täydellinen. Se on hallittavissa, mutta tehokas. Oletko huomannut muutoksia aloittamisen jälkeen? Tunnen itseni energisemmäksi ja keskittyneemmäksi päivän aikana. Se on tehnyt suuren eron. Se on inspiroivaa. Voisin säätää rutiineihini lisäämään aamuharjoituksia. Sinun pitäisi. Se on loistava tapa aloittaa päivä positiivisesti. Oppitunti 11. Matkustaminen budjetilla. Hei Anna, suunnittelen matkaan ja olen taipuvainen yöpymään hostelleissa säästääkseni rahaa. Hei John, tämä on fiksu valinta. Hostellit ovat myös loistava tapa tavata muita matkailijoita. Täsmälleen. Pidän ajatuksesta jakaa kokemuksia eri paikoista tulevien ihmisten kanssa. Se on niin ainutlaatuinen mahdollisuus. Oletko jo tutkinut tiettyjä hostelleja? Löysin muutaman, joilla on hyviä arvosteluja. Jotkut tarjoavat jopa ilmaisen aamiaisen ja ryhmätoimintaa. Se on mahtavaa. Ilmainen aamiainen on aina bonusmatkoilla. Vanhemmasti. Lisäksi kuulin joidenkin hostellien järjestävän kaupunkikierroksia. Se on loistava tapa tutkia. Se on myös täydellinen tapa tavata uusia ystäviä. Aiotko matkustaa yksin? Kyllä, mielestäni se on hyvä tapa uppoutua kokemukseen.
Ehdottomasti. Yksin matkustaminen voi olla vapauttavaa. Muista vain pysyä turvassa ja tietoisena. Täysin. Pidän tavarani turvassa ja luotan vaistoihini. Hyvä suunnitelma. Mitä muita aktiviteetteja aiot tehdä matkallasi? Haluan kokeilla paikallista ruokaa ja ehkä käydä ruoanlaittokursseilla. Se kuulostaa fantastiselta. Paikallisten ruokien valmistamisen oppiminen on hauska tapa olla yhteydessä kulttuuriin. En malta odottaa. Tästä matkasta tulee seikkailu. Oppitunti 12. Kaupankäynti ja selveytyminen. Hei Anna, olen lukenut kuinka muinaiset ihmiset luottivat ruoan metsästykseen. He vaihtaisivat myös eläinten nahat tarvikkeisiin. Hei John, se on kiehtovaa. Metsästyksen on täytynyt olla välttämätöntä heidän selveytymiselle. Millaisia eläimiä he metsästivät? He metsästivät erilaisia eläimiä, kuten peuroja, kaneja ja vielä suurempia riistaa, kuten karhuja. Nahat tarjosivat lämpöä ja suojaa. Tuossa on järkeä. Eläimen jokaisen osan käyttäminen oli silloin tärkeää. Oliko heillä erityisiä työkaluja metsästykseen? Kyllä, he käyttivät keihäitä, juusia ja nuolia. Nämä työkalut olivat ratkaisevan tärkeitä ruoan saamisessa ja sen varmistamisessa, että heillä oli tarpeeksi syötävää. Voin kuvitella, kuinka taitavia heidän piti olla. Oliko heillä myös kaupankäyntijärjestelmä? Täysin. Kaupankäynti naapuriheimojen kanssa auttoi heitä hankkimaan asioita, joita he eivät voineet tuottaa itse, kuten jyviä tai keramiikkaa. On mielenkiintoista, kuinka varhaiset yhteiskunnat rakensivat suhteita kaupan kautta. Mitä he arvostivat mielestäsi eniten kaupassa? Luulen, että ruokaa ja työkaluja arvostettiin, mutta myös asioita, kuten koruja tai koristeesineitä. He lisäsivät kauneutta elämäänsä. Oikein. On hämmästyttävää ajatella, kuinka sidoksissa heidän elämänsä oli, jopa ilman modernia teknologiaa. Ehdottomasti. Se osoittaa, kuinka kekseliäitä ihmiset voivat olla. Ihmettelen, kuinka he kommunikoivat kaupan aikana. He käyttivät todennäköisesti eleitä ja yksinkertaisia sanoja. Kaupankäynti olisi edellyttänyt perustietoa toistensa tarpeista. Todella totta. Se on kiehtova katsaus siihen, kuinka varhaiset ihmiset elivät ja sopeutuivat. Oppitunti 13. Tuomariston järjestelmä. Hei Anna, luin tuomaristojärjestelmän alkuperästä. Kaikki alkoi tapauksista, joissa ihmiset tiesivät rikoksesta. Hei John, tämä on mielenkiintoista. Eli uhri ja syytetty olivat avainhenkilöitä valamiehistön oikeudenkäynnin alussa. Täsmälleen. Ajatuksena oli, että tavalliset kansalaiset auttaisivat määrittämään totuus. Se teki prosessista demokraattisemman. Se on merkittävä muutos siitä, että tuomari päättää kaikesta. Miten tuomarit valittiin tuolloin? Aluksi tuomarit valittiin usein paikallisyhteisöstä, mikä varmisti, että heillä oli tietoa asiaan liittyvistä ihmisistä. Tuossa on järkeä. Paikallisten ihmisten osallistuminen voisi johtaa oikeudenmukaisempaan tuomioon. Onko tämä järjestelmä kehittynyt ajan myötä? Kyllä, niin kävi. Vuosien mittaan valintaprosessi on jäsennellympi puolueettomuuden ja oikeudenmukaisuuden varmistamiseksi. Näen. On kiehtovaa, miten oikeusjärjestelmä on kasvanut. Mitkä ovat mielestäsi tuomariston haasteita? Yksi haaste on varmistaa, että tuomarit pysyvät puolueettomina. Heidän on keskityttävä vain tuomioistuimessa esitettyihin todisteisiin. Se on totta.
Henkilökohtaisten mielipiteiden sivuuttaminen voi olla vaikeaa. Oletko koskaan toiminut tuomaristossa? Ei vielä, mutta mielestäni se olisi mielenkiintoinen kokemus. Se on mahdollisuus osallistua oikeusjärjestelmään. Täysin. Se on kansalaisvelvollisuus, joka auttaa ylläpitämään oikeudenmukaisuutta yhteiskunnassa. Olen samaa mieltä. Tuomaristoprosessin ymmärtäminen on välttämätöntä kaikille. Oppitunti 14. Jet-lag-kokemukset. Hei Anna, oletko koskaan kokenut jet-lagin matkustamisen jälkeen? Hei John, kyllä, minulla on. Se vaikuttaa minuun aina, varsinkin pitkien lentojen jälkeen. Entä sinä? Minä tunnen samoin. Kestää päiviä tottua uuteen aikavyöhykkeeseen. Mitä teet selviytyäksesi siitä? Yritän mukauttaa uniaikatauluani ennen matkaa. Se auttaa hieman, mutta olen silti väsynyt. Se on hyvä strategia. Juon myös paljon vettä lennon aikana pysyäkseni nesteytettynä. Nesteytys on avainasemassa. Vältän myös kofeiinia ja alkoholia ennen lentoa ja sen aikana. Täsmälleen. Ne voivat pahentaa jet-lagia. Oletko löytänyt apukeinoja? Nukun joskus lyhyitä nokoset saapuessani, mutta yritän pysyä hereillä nukkumaan menoon asti tottuakseni nopeammin. Se kuulostaa fiksulta. Käyn myös kävelyllä ulkona saapuessani saadakseni luonnonvaloa. Se on hieno idea. Raitis ilma ja auringonvalo voivat todella auttaa nollaamaan kehosi kellon. Matkustaminen on niin jännittävää, mutta jet-lag voi olla haaste. Se kaikki on osa seikkailua, luulisin. Oppitunti 15. Latauksen pysyminen. Hei Anna, onko tällä paikkaa ladata puhelimeni? Olen käyttänyt sitä paljon tänään. Hei John, kyllä, sisäänkäynnin lähellä on latauspisteitä. Ne ovat todella käteviä. Täydellinen. Minun on varmistettava, että puhelimeni pysyy ladattuna loppupäivän ajan. Ymmärrän. Ilman puhelinta on vaikea olla nykyään. Mitä sovelluksia käytät eniten? Käytän pääasiassa viestisovelluksia ja sosiaalista mediaa, mutta rakastan myös valokuvaussovelluksia. Se on siistiä. Valokuvaussovellukset voivat todella parantaa kuviasi. Otatko paljon kuvia? Kyllä, varsinkin kun olen matkoilla tai tapahtumissa. Rakastan muistojen vannitsemista. Sama täällä. Niitä hetkiä on mukava muistella. Mikä on ottamasi lempikuvasi? Otin auringonlaskukuvan rannalla viime kesänä. Värit olivat henkiä salpaavat. Se kuulostaa kauniilta. Auringonlaskut ovat aina upeita. Tykkään myös ottaa luontokuvia. Luontokuvaus on niin palkitsevaa. Se vannitsee ympärillämme olevan kauneuden. Täysin. Minun pitäisi yrittää parantaa sitä. Ehkä voisimme lähteä valokuvakävelylle yhdessä. Se olisi hauskaa. Voimme tutkia ja ottaa kuvia kaikesta, mitä pidämme mielenkiintoisena. Oppitunti 16. Kesävaatekaappi. Hei Anna, olen käynyt ostoksilla kesän toppeja. On aika päivittää vaatekaappini. Hei John, kuulostaa hyvältä idealta. Mitä tyylejä etsit?
Olen kiinnostunut kevyistä, hengittävistä kankaista. Jotain mukavaa lännölle. Se on fiksua. Rakastan puuvillaa ja pellavaa kesäksi. Ne pitävät sinut viileänä. Täsmälleen. Haluan myös eloisia värejä. Ne piristävät kausia todella paljon. Kirkkaat värit sopivat kesään. Tarvitsen juhlamekon tulevaan tapahtumaan. Se kuulostaa jännittävältä. Onko sinulla mielessä tietty pukutyyli? Ajattelen jotain tyylikästä, mutta mukavaa. Ehkä kukkakuvio. Kukkakuviot ovat ihania kesän tapahtumiin. Ne ovat hauskoja ja tyylikkäitä. Täsmälleen. Haluan myös löytää mekon, jota voin käyttää erilaisiin tilaisuuksiin. Monipuoliset mekot ovat parhaita. Voit pukea ne helposti ylös tai alas. Kyllä. Jatkan etsimistä. On aina mukavaa löytää täydellinen asu. Täysin. Kerro minulle, jos löydät jotain hienoa. Haluaisin nähdä uuden mekkosi. Oppitunti 17. Kirjoittamisen taito. Hei Anna, ajattelin kuinka kirjailijat luovat hahmoja. On mielenkiintoista, että he eivät aina ole samaa mieltä jokaisesta hahmojensa sanasta. Hei John, tämä on hyvä pointti. Kirjoittamisessa on totuus, että hahmot voivat ilmaista ajatuksia ja ideoita, jotka poikkeavat kirjoittajan omista näkemyksistä. Täsmälleen. Se lisää tarinaan syvyyttä. Hahmoilla voi olla oma äänensä ja näkökulmansa, mikä saa heidät tuntemaan olonsa todellisemmiksi. Kyllä, ja sen avulla lukijat voivat nähdä ongelman eri puolia. Onko sinulla suosikkikirjaa, jossa hahmoilla on vahvat, selkeät äänet? Ehdottomasti. Tide and Prejudice elokuvassa jokaisella hahmolla on ainutlaatuinen persoonallisuus ja näkökulma. Jane Austen edustaa mestarillisesti heidän ajatuksiaan. Se on klassikko. Pidän siitä, kuinka Austen käyttää dialogia paljastaakseen luonteenpiirteitä. Se tuntuu niin aidolta. Kyllä. Vuoropuhelu voi olla tehokas työkalu tarinan kerronnassa. Se näyttää konfliktien ja suhteiden dynamiikan ilman, että se on liian selittävä. Totta. On kiehtovaa, kuinka paljon keskustelulla voidaan välittää. Mikä tekee hahmosta mielestäsi uskottavan? Mielestäni haavoittuvuus on avainasemassa. Kun hahmoissa on puutteita tai vaikeuksia, heistä tulee suhteellisia ja aitoja. Täysin. Lukijat ovat enemmän yhteydessä hahmoihin, joilla on tosielämän haasteita. Se saa tarinan resonoimaan. Pidän myös siitä, että hahmot kehittyvät koko tarinan. Kasvu tuo heidän matkaansa jännittävän kerroksen. Kyllä. Hahmokaari voi tehdä tarinasta paljon mukaansa tempaavamman. Se pitää lukijat panostettuina kehittämiseensä. Monimutkaisten hahmojen kirjoittaminen on ehdottomasti taidetta. Se tekee kirjallisuudesta niin kiehtovaa.